No niin, ja tervepä terve, arvon katselijat, että se on Tikru 2 paikalla, ja joo, ajattelin, että voisin tehdä tästä videota, tästä ehkä saattaa tulla tavallaan, omalla tavallaan sellainen vähän niin kuin videosarja, eli tota, seuraavasta Mass Effect pelistä, olisi tarkoitus höpistä, ja tota, mä ajattelin, että mä voisin tästä ruveta tekemään vähän sellaista, että aina kun tulee lisää enemmän uutta, uutta informaatiota, niin mä aina voisin tavallaan, tehdä tällaisen videon ja kertoa teille pikkasen niistä infoista näin päin pois, koska totta, kaikki ei kuitenkaan niin kuin, välttämättä pelimediaa tai siis niin kuin uutisointia peleistä välttämättä seuraa niin hirveän tiiviisti, niin saattaa myös mennä asioita ohi sellaisista peleistä, mitä, mitkä kiinnostaa, ja itseäni ainakin kiinnostaa erittäin paljon seuraava Mass Effect, koska Mass Effect on paras pelisarja ikinä. Siitä ei voi keskustella, tai voi, mutta se on turha. <laughs> en mä tiedä. Mutta joo, Komikkoon uh, oli tossa San Diego Comic -Con, eli ilmeisesti tämä ainoa oikea iso komikkoon oli tossa itse asiassa, koska se nyt oli. No, mä nyt en taas tiedä, koska tämä video tulee ylipäätään ulos, joten mä en sen enempää sano, mutta tuossa, tää vaikka viikko pari sitten, veikataan veikata sen verran, koska tämä tulee pihalle. Ja tuota, siellä on seuraavasta Mass Effectistä, josta e 3 oli pieni teaser jo, missä pikkasen teasattiin näiden kuvia ja ö, vähän sellaista, näin voi sanoa, että ympäripyöreitä, mutta vähän sellaista niin kuin, sellaista tota, ei, ei, niin tarkkoja informaatioja nyt to, tosiaan komikkoonilla pikkasen tuli lisää. Ja tuota, mulla on tässä auki erittäin hyvä sivu, jossa vähän käydään tää, sitä vissiin puoli tuntia, siitä löytyy myös ö, netistä YouTubesta video siitä koko paneelista, ja mä tota varmaan pistän, pistän, linkin siihen tuon descriptioniin, kannattaa se. Mutta tota mä, mä itse katon sen, ja myös luin tämän tekstin tästä tähän, mä itse asiassa varmaan pistän tämän descriptioniin, tämän linkin tähän, missä käytän tekstin muodossa tämä paneeli aika hyvin läpi, jos ei ole aikaa katella tai jaksa katsoa puolta tuntia, niin tota... Niin, niin. Voi lukasta tämän. Mutta joo, ää, tässä ainakin otsikossa puhutaan Mass Effect nelosta, nelosesta, mutta tota, ää, siellä on hyvä, siellä oli ihmisten ihmiset pääsi pikkasen kyselemään asioita Ja siellä oli. No, Mike, Mike, Michael Campbell oli siinä oikeastaan niin pääjehuna. Eli tota, oli, on tosiaan aikaisemminkin ollut Mass Effectissa, onko se producer ollut tuottajana? Ja tota, ainakin silloin ollut mun muistaakseni päävastuu noista Mass Effectin lisäreistä, jotka on öö, melkein kaikki erittäin loistavia olleet. Niin tota hän oli tavallaan siinä vähän pääjehunen ja sitten se on jotain, olikohan anima animointipäällikköä tai jotain vastaavaa graafista isoa kihoa siinä. Ja tota, sitten P.R. Naikkonen tai Jessica Marison muistaakseni on, joka tota että somessa aika paljon pyörittää tätä Biowarein hommaa. Mutta tolta, tosiaan Mass Effect 4, ei, ei nelosta, niin tosiaan Michael Campbell siitä sano, sanoi, sano, että <laughs> vähän silleen niin vihasena, että se ei ole Mass Effect 4. Eli tolta, tosiaan puhutaan mieluummin sitten seuraavasta Mass, Effect, Effectistä, eikä Mass Effect 4. Koska tolta, se ei trilogialle tule olemaan jatkoa. Mutta tolta, joo. Itse asiassa yllättävän, no, paljon ja paljon, mutta tolta, ihan mukavaa infoa saatiin, saatiin seuraavasta Mass Effectistä ja tota, ää, siinä näyteltiin, näyteltiin tota, pikkasen tosta tuosta pää, pääsankarista, mikä on sivusankari. Päähahmosta voisi vissiin ehkä sanoa. Voisiko sanoa? Kyllä mun mielestä voisi sanoa. Eli pääsankarista oli, oli mies ja nais, naisversio totta kai, eli siitä voi päätellä, että jälleen pystyy sukupuolen valitsemaan, mikä on erittäin hyvä. Tässä on taas paljon ollut, paljon ollut juttu. Mä, mä, koitan pysyä pansimaan paljon aiheessa, mutta pikkasen... Antakaa minun vähän sanoa. Niin tästä on just näistä mies hahmoista ja tota, miten samaistutaan ja näin päin pois. Niin paras paras tota, valintahan on se, että annetaan eri vaihtoehtoja pelaajille. Eli jos naispelaajat samastuu paremmin naishahmoon, niin annetaan mahdollisuus pelata nais naisella ja sama miehille. Niin tota, tämä on erittäin hyvä, että tämä pysyy, pysyy tämä, tämä tota, sukupuolivalinta. Ja mä itse avasin tähän saman tien tämän, tämän, tämän videonkin. Sinne itse meni aika, aika, pitkään, kun noita äh, esiteltiin noita ihmishahmoja. Ei nyt mun mielestä noissa armoreissa mitään ihmeellistä, tuollaista aika perus -skifi en mä noista osaa nyt hirveästi mitään. Muuta sanaa kuin, että siellä on vilahtaa N, N, 7 eli N7. Ja ilmeisesti jonkunlainen suhde tällä päähaamalla tulee, tulee olemaan N7, joka on siis tämä ihmisten perustama huippu, huippu tota, sotilaallinen porukka, vähän niin kuin Navy SEAL-tyylillä, niin kuin top notch, tai mikä se, miten sen nyt sanoisi, niin kuin, ihan niin kuin siellä ravintoketjun huipulla niin sanotusti parhaista parhaimmat kuuluu siihen porukkaan. Eli ilmeisesti ollaan taas jollain tavalla, koska Shepardhan hän oli myös N7, niin tota, jollain tavalla siihen taas liitytään. Ja tota, siihen liittyen mä eten, mun ehkä pitäisi mennä tässä järjestyksessä, missä tämä on, vai sanottiinko se tässä alussa ähm, pik, pik nopeasti mä en tässä on mitään käsikirjoitusta tähän tehnyt, koska olen laiska, laiska ihminen. Ja Joo, ei tossa ollut mitään, mutta siis ää, se tässä on siellä ihmisten kysymyksissä, että tota, pääsekö pelaamaan muilla roduilla, kuten Mass Effect 3 multiplayerissa. Ja se vastaus oli vähän sellainen, onko niin onks tää itse asiassa niin kun, tota, ihan tarkka vastaus siihen, mutta se oli vähän sellainen niin kun, yllättäen, yllättäen ei nyt voi sanoa ihan suoraa vastausta mutta tota... Ää, no. Joo, tossa tosiaan, että tota, kysyttiin, niin kysytti, että pystyykö mulla hahmoja pelaamaan, niin siihen sanottiin, että ää, päähahmo tulee olemaan ihminen. Ää, vai sanoksi vielä vähän niin kuin, tässä mun mielestä ei, tässä ei lue sitä. Mun mielestä ne vähän niin kuin sanoo silleen, että on ihmisen kaltainen, mutta ne ei voi puhua niinku jostain muista vaihtoehtoista tai jostain. Mutta siis kyllä mä niinku aika suoraan ton tulkitsen silleen, että se tu päähamo tulee, pe pelaajan päähamo tulee olemaan ihminen taas. Mikä mua itteni pikkasen aika harmittaa, koska tota, Multiplayerissa oli tosi kiva pelata eri, eri roduilla. Ja kuitenkin Massiveetissä on niin vahva toi lore. Ja siellä on loistavia eri rotuja, joilla on omat niin kuin, historiansa ja näin päin pois. Musta olisi tosi siistiä päästä pelaamaan eri roduilla. Tietysti tämä helpottaa asioita biovaren kannalta. Et ei niin tarvii, tai se on niin kuin, helpompi tavallaan luoda sit siitä ihmishahmosta loistavampi. Tai parempi. Niin, tota, siinä miestä on ihan ymmärrettävä ratkaisu, mutta se ehkä mua silti vähän, vähän ehkä harmittaa. Ja tota, seuraava asia, mistä puhuttiin, oli ehkä tää, näemme tietysti isoin tavallaan, mistä tota, varsinkin niin kuin paneelin yleisö puhkesi hurraamaan, eli Mako on täällä taas, kyllä! Mass Effect että kaikki tietää tämä, kovin ristiriitainen tapaus, eli Mako-ajoneuvo. Mä itse henkilökohtaisesti tykkäsin siitä, että sillä pääsi, päristelee eri planeetoilla. Ajattavuus nyt oli tosiaan vähän mitä oli, mutta tota, ei se mun mielestä nyt niin, niin häirännyt. Ja tota, ilmeisesti seuraava Mass Effectin, tai siis siis, tot, siis ollaan tuomassa mako, ja ilmeisesti myös tämä tavallaan planeettojen tutkiminen siinä mielessä, eli tota, makolla kulma tullaan todella paljon ajamaan ympäriinsä eri planeettoja. Ja tota, siitä, se on vissiin vähän niin kuin eri versio makosta, eli se ei ole samanlainen, mikä ykkösestä siinä on muun muassa, ei ole sitä tykkiä, joka sekin mua pikkasen ehkä harmittaa, koska tota, se oli mun mielestä mukavaa vaihtelua ne makolla, räiskintä, pätkät. Niin tota, jos se on pelkästään niin liikkumista varten, niin tota, se ei ehkä niin. Mä olisin ehkä kuitenkin halunnut sen itse sen tykin sinne kanssa, mutta tota, ilmeisesti tullaan todella paljon makolla köröttelemään, ja tota, kovasti myös puhuvat siitä, että space, space, Exploration, eli siis tällainen tutkimispuoli tulee, Mass Effect 1 se oikeastaan ainoana pelisarjan peleistä oli kohtuu vahvasti mukana, ja tota, sitä on mun mielestä fanit, fanit toivonut, myös minä, ja tota, ilmeisesti ovat ottaneet, ottaneet vähän niin kuin vinkistä vaarin, eli, eli tota, ilmeisesti aika vahvasti tulee olemaan, ja Mako on siinä tietysti siinä tutkimisessa aika isossa pääosassa. Ja äh, sitten oli myös puhetta, että se pystyy myös kustomoimaan sitä makoa, just nimenomaan siihen liitty, liitty, koska, oliko just Michael Campbell, joka sanoi, että koska siinä tullaan olemaan niin pitkiä aikoja, niin sen pitä, pitäisi sitten pystyä myös kustomoimaan, my, myös mikä on ihan jees, toiset jutut? Ehkä itselle on välttämättä niin tärkeä asia, vaikka puhutaankin RPGstä, mutta tota, se on mun mielestä aina ihan jees, että jos joku haluaa jokaisen, värikuvio systeemin laittaa kohilleen, niin sit sillä on myös mahdollisuus. Ja kyllä mä itsekin to, tietysti tuun pikkasen, tuunaamaan omaa, omaa ja, tota, ja, ja, ja näin päin pois. Öö, onko tässä muuta? Joo, tässä oli nimenomaan puhetta, puhetta että se makon on tarkoitus olla sellainen niin nopea, ajoneuvo niin kuin point to point, eli siis niin kuin pisteestä pisteeseen, eli välimatkoja kuljetaan sillä. sillä. Ja, ja tota, tosiaan tämä, ja oikeastaan niin toitotti, että mikään mitä tässä vaiheessa nyt näytettiin, niin ei välttämättä tule olemaan, tai itse asiassa välttämättä niin kuin todennäköisestikään tulee olemaan samalla, tehty lopullisessa pelissä, ja tässäkin on, tässäkin on just puhetta siitä makosta, että se ei todennäköisesti tai tuu välttämättä olemaan, olemaan saman näköinen ja näin päin pois. Sitten lopullisessa versiossa tai sitten tuossa, tuossa tuota, paneelissa näytettiin sitten ihan concept artin lisäksi liikkuvaa kuvaa, eli missä niin kuin kaahailtiin ton, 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 Makon kanssa, joka näytti erittäin siistiltä, Michael Campbell myös tota, ää, pisti Twitteriinkin jotain pientä hehkutusta, että Makolla on todella siistiä aja, ajaa, ja tota, mä luotan, että koska se tulee olemaan ilmeisesti todella tärkeä osa, niin ne myös panostaa siihen ja tekee sitä paremman, mitä mä sf ykkösessä. Uh, joo, siinä on itse asiassa oikeastaan toi, toi niin kuin osio, <tosio> pääosio, mitä niillä oli tarjolla, että loput oli sitten Q&A-tyyppistä ja tota, totta kai kysyttiin tätä isointa kysymystä, eli mihin äh, peli tulee sijoittumaan niin aikajanalla. Ennen, ennen te, äh, trilogiaa, keskeinen trilogia, jälkeen trilogiaan. Ja tota, äh, siihen ei edelläkään vastattu. Sanottiin vaan se, mikä oikeastaan on jo aikaisemmin sanottu, että Separdilla Shepard, ei pelata. Separdi ei ole... Äh, äh, itse asiassa tässä on sanottu, että... Tästä testihommasta, että Shepard ei olisi niin kuin osa tarinaa, mutta mun muistaakseni Campbell tarkalleen ottaen sanoi, että Shepard ei tule olemaan iso osa tarinaa, joka mun mielestä vähän viittaisi siihen, että se tulee olemaan jollain tavalla ainakin, ainakin niin kuin mainitaan tai näin päin pois. Mutta tuota, ne korosti sitä, että ne haluaa tehdä uuden pelin, uusia alueita tutkittavaksi ja näin päin pois. Ja tota, joku sieltä kysyy, että tuleeko olemaan alieneita, totta kai tulee, eli erilaisia rotuja näin päin pois myös vissiin varmistavat myös, että ihan niin kuin tavallaan siinä partissa, eli ryhmässä tulee olemaan myös erilaisia rotuja, mikä tavallaan muista aika itsestään selvää. Joo, siinä on jotain kysymyksiä noista asusteista, vähän joku, joku nainen taas kysyä, että, että pitäisi tehdä naisten casual, tai siis noin niin kuin rennoiksi vaatteiksi vähän vähemmän sellaisia niin kuin, vähemmän, tai vähän enemmän niin kuin sellaisia normaalia, ei niin, niin kuin sellaisia paljastavia, näin päin pois, vähän niin kuin rennompi oikeastikin, myös naishahmoille, mikä on ihan, niin no, ymmärrän, jos nais, naiset niin pelaa naisella, niin tota, haluaa ehkä vähän sellaista tietynlaista Ää, multiplayerista kysyttiin ja tota, siitä ei sanottu mitään varmaa, mutta tota, sanottiin se, koska kysyjä kysyi, että ei itse tykkää niinku tai pelaaja, vastaan pelaaja multiplayerista, vaan nimenomaan koopi multiplayerista, niin vähän siihen suuntaan viittasi, että jos tulee multiplayer, niin se tulee nimenomaan olemaan kooppityyppinen, ei niin pelaaja vastaan pelaaja. Vaan niin kuin ryhmä työskentelyhomma, mikä on mun mielestä varmaan toimii parhaiten, kuin Mass Effectistä musta tuntuu. Ja Mass Effect 3 se oli, oli, todella loistava, mä itse tykkäsin se on oikeastaan ainoa yksin pelissä oleva multiplayer, josta mä oon tykännyt. Se ei tehnyt mitään ihmeistä, mutta se teki ne asiat, mitkä se teki niin oikein. Uh... No joku kysymys oli niin kuin latausajoista, että tuota, onko niitä jotenkin saatu mahdollisesti kokonaan pois tai jotain. Itä tietysti tuli heti mieleen Mass ykkösen että ne kuuluisat hissikohtaukset, jotka oli vain niin käytännössä latausruutuja. Ja tuota, nyt vaan sanottiin, että kyllä niitä tulee olemaan, koska tuota, muuten se vaatis raudalta niin paljon, että et ei siinä käytännössä olisi mitään, mitään järkeä. Ja ei muuten latausajat, kunhan ne, nyt ei, ole, kunhan ne nyt ei ole ihan sitä niin 1-tasoa, joka tosin oli todella hyvin mun mielestä niin kuin peitetty, ja ne ei siinä mielessä niin, niin häirinne, mutta tuota, jos ne on ihan inhimillisiä, niin ei ne, ei ne mun mielestä mitään, mitään siinä mielessä haittaa. Öö, musiikista kysyttiin jotain, eli ne ei vielä ole valmiita paljastamaan tota, tota, säveltäjiä peliin. Voisi luulla, että olisi ehkä samoja tyyppejä, mitä aikaisemminkin Mass Effectissä, Mass Effectissä on, nimittäin jotenkin varsinkin, no oikeastaan jokaisessa, no, no niin voi sanoa, että jokaisessa Mass Effectissä on erittäin loistava soundtrack. Tietysti nyt kolmannen on ehkä parhaiten mielessä, ja siinä se on, se on, tavallaan jotenkin musta tuntuu, että se on vähän niin kuin jäänyt aliarvostetuksi jopa Mass Effectissä. Ja sitten kysyttiin vähän sitten Mass Effect lopusta, että onko ne ottanut sitä jotain huomioon ja oppinut, että kenties muuttaako ne jotain työskentelytapojaan. Ei nyt oikeastaan vastattu mitään, mitään, siihen, mitään niin ihmeellistä. Sitten kysyttiin animoinnista tai graafisesta laadusta, että miten toi Frostbite 3, siinä nyt ei oikeastaan mitään ihmeistä taas vastattu animaatioista. Ilmeisesti äh, ei tule olemaan mitään face capturee niin kuin cap -capture, se on siis sellaista, niin kuin, mikä tää motion capture niin kuin kasvoilla kuin kasvoille tyyliin että se vissiin on edelleen liian kallista yksinkertaisesti, että se on järkevämpi to toteuttaa tuota, animoimalla. Mikä on ihan ymmärretty, totta kai siis toivoisi, että olisi niin kuin, vielä paremmat ne kasvohommat, mutta siis kyllä mä ymmärrän, että se vie niin paljon rahaa, että se ei ole järkevää, että siihen menee niin koko budjetti käytännössä. Ja sitten kysyttiin, että onko tota, tuleva peli, tuleeko se niin olemaan öö, niin meidän galaksissa vai tuleeko se menemään ainakin muuhun galaksiin. Siitä vaan, niin kun, taisi tai just Campbell, joka vastasi, että vähän niinku tai siis sille huumorilla, että, että on ne ainakin harkinneet sitä. Tai, tai niin on käynyt, käynyt mielessä tämä kyseinen asia. Ja Pari muuta kysymystä ei oikeastaan oikeastaan mitään ihmeellistä siinä. Eli tuota, siinä oli oikeastaan aika lailla, mitä, mitä siitä paneelista saatiin irti. Ja en mä tiedä omiin mietteitä oikeastaan, niin kuin tuossa aika hyvin sanoi oikeastaan oma tai ainoa, mikä nyt tuli mieleen, on toi timeline, eli siis mi, mihin aikajanalle se tulee sijoittumaan. Mä oon sitä mieltä, että se tulee sijoittumaan keskelle trilogiaa, koska tota... Jos Shepard tulee olemaan joku pieni osa siinä tarinaa, mainitaan mahdollisesti, ja ne on kuitenkin sanonut, että hän haluaa tuoda jotain vanhoja hahmoja tai vanhoja asioita trilogiasta. Ja mikäs muu. Ja just toi, että se on N7-ihminen, niin kyllä se vähän viittaa, että se voisi olla keskellä trilogiaa joku ihan oma tarinansa. Mahdollisesti, niin kun, koska osa N7-porukasta mun mielestä on vähän sellaista niin kun tutkimustyyppiä, että ne niin kun menee muualle tutkimaan, niin ne voi ehkä menee uuteen galaksiin mahdollisesti tai uusilla alueille ja siellä niinku tutkitaan, mutta se kuitenkin olisi niinku aikajanalla siinä trilogian keskellä, että sitten niinku olisi mahdollisuutta nähdä näitä, näitä trilogiasta tuttuja hahmoja, se mun mielestä olisi ehkä, saattaisi jopa olla ehkä paras valinta, koska kuitenkin se, olisi niinku to, se on todella siistiä niinku nähdä vanhoja, vanhoista peleistä tai edellisistä osista tuttuja hahmoja, niin tota, se on, on, oma veikkaukseni ehkä sille, en tiedä. Tai sitten se on trilogian jälkeen, joka tosin on aika niin ne vähän on ajanut itsensä nurkkaa tämän SF3 lopun kanssa. Mutta tota, en mä tiedä, en tiedä, onko muuta, muuta tota it, omaa spekulaatiota ei nyt tule mieleen, kun en taas niinku yhtään valmistautunut, mutta tota, tästä tosiaan voisi tulla tällainen sarja, että tota, tätä voitaisiin sitten jatkossakin aina, jos uutta informaatiota tulee. Mutta joo, ei muuta, pistäkää ihmeessä kommenttia tulemaan, mitä mieltä Mass Effectista, seuraavasta Mass Effectista, odotatteko ja näin päin pois. Mutta ei sitä muuta. Se on se puolesta. Morjens!